once again, I hope you enjoy this tournament and you are very welcome to this tournament. Thank you very much. Have a good time here in our place. Thank you very much. Nyt mä annan puheen kilpailujohtajalle Petteri Parosille. Siirrytään kilpailun varsinaiseen osioon. Kiitoksia omasta puolesta. Ja samalla tietysti, jos pelaajat siinä pelin aikana